tervehdys täältä Kanaria-auringosta. Meillä oli pieni konflikteja tuossa matkatoimiston kanssa, niin meille järjestettiin uudet lukaalit. Nämä on hieman edullisemmat kuin ne edelliset, mutta onhan nämä melkein katsotaan. Tässä on meidän olohuone. Mä oon verhon siihen, ettei nyt aurinko mene. Ja tässä on meidän vessa. Et eihän ne nyt hirveän laadukkaat ole, mutta kyllä noilla nyt pärjää yhden tämmöisen aurinkoisen päivän. Tää taas tämmöinen syömään, kun tuossa on vähän huono, että on kokkaus mahdollista. Mennään tästä, eikä me hypätä suoraan tuosta.